Pietrissä oli 300-vuotias juhla.
Oli lajde të vanë dhe kërësë se muka, kërë në kam para të vanë për e lajve. Ja, ne vasa, oli vanë për e lajve, para, se oli e në në sëmejve. Pari bo të si të të zonë, së të oli, o të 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 kërë të të një në hërë e lajve, hërë e lajve, para. Pjetër një pavëllin, lëndë të kësën kërë, po. Son porque entrou Pietro, sabe? Sata caks por de caks e a porre metre a porque. Se Tsari naica na sole, como lhe a caudo os paicana, e por caudo de caide Tsari, Pietro sore mesmo. Não é que antes que foi um buchona, e a Kirkona, não dá a ver o... Cai que Kirk eu torno, e tu o que se fala, onde Pushkin in talo, ele venja najsem kirje, ele se ode tukje mu srakës. Silën takana, on iso, kam përgjën aloj se njimi on Petrogradske strana, Pjetrin Tuoli. Pjetrin Tuoli rakinit të pjajse se tukë të uriks në satër urnalo, se se on tamalan delitelli, se se on biznes mjështë në asun pajka. Sininin aita toisella rannalla edessämme tuohon rakennetaan uusi keskus, kulttuurikeskus, uusi palettiteatri. Vanhoja taloja puhutaan pois, koska sodan jälkeen romaniaikaisia taloja on laitettu tehtäiden alueelle. Mikä on tuo uusi kulttuurikeskus? Rannalla ei koskaan ollut nimeä, mikä on saanut eurooppalainen rantakato. Siis Pietri on mahtava kaupunki. Nyt katsot, korkein talo 122 metriä. No nykyään, kun lähdette, oletteko nähnyt Carlson firman torno? No. Se on meidän jäätä. Se ei kori sitä kaupunkia. Se on liian korkealla. Yli 400 torni haluttiin rakentaa keskustaa. Mutta iso kapina oli kaupungissa. Kansa ei halunnut, no siirrettiin kaupungin pohjoisosin. Melko valmiina. No, tietenkin Pushkinin talo, Pushkinin rintakulma, joka kasvaa. Yleensä tämä Vasili Saari, kaikki talot, se on kuulu yliopistolle, kirjasto, akateeminen kirjasto, näkö laatoja, nimeä paljon akateemikojen talo. Laboratorio tulivat yliopiston keskus. Eli se on Pavlovin patsas, akateemikon Pavlovin. Mä lähestyn yliopistoon. Yliopistossa nykyään 30 tiedekuntaa. Paljon, noin 40 000 ylioppilasta on ulkomaalaisia, venäläisiä. Yliopiston tiedekunnat ympäri kaupunkia ja nykyään uusi yliopiston keskus on Pietarhuvissa. Punainen talo, joka nyt edessämme, yliopiston päärakennus. Tämä talo valmistui 1700-luvun alussa ja talossa oli Pietari Suoran ministeriotalo. Ministeriössä oli 12 osastoa. Katsokaa, ylhäällä on 12 kattoa. Osastokatto ja pitkä käytävä yhdistää osastot. Ei ollut ovea. Pietari Suoran aikana ei ollut byrokraatia. Kun asia oli sovittu, kaikki allekirjoitukset olivat kädessä. Nykyään jäi vain käytävä. Byrokraatia meillä on kova. No yliopistolla.
Ihanan talo. Yliopisto muodostui 1800-luvun alussa. Se on paras korkeakoulu Pietarissa. Ovat tutkinut vaikeita päästä. Ja valitettavasti nykyään meillä opiskelu on maksullinen, valitettavasti. Minun aikana opetus oli aivan ilmainen. Asunto on halpa ja stipendia kun raha oli hyvä. Meillä oli hauska elämä. Eli kun näytät sininen tai valentivinen oppilas, kaikki tekevät töitä. Kaunis opiskelu. Muun muassa minun ystävätärän poika viime vuonna pääsi yliopistoon. Vuodessa se maksoi 270,000 rupia. Se on iso raha meille. Eli kesämökki oli myyty, auto on myyty ja poika on opiskellut. No ilmeisesti ensi vuonna ilmaiseksi, koska jäänyt opiskella avusta yöhön. Budjetin kautta se. Me ajamme yliopiston ratakaton liike. Katsokaa etu oikealla, vihreä talo. Se on talvipalatsi. Pietarissa oli 8 talvipalatsia. Meidän historiassa oli tsaari poika, 14-vuotias poika, ja hänellä oli oma talvipalatsi. Hyvässä puolella yliopiston symbolikirja Hansas. Etuoikealla keltainen talo, se on ensimmäinen kivitalo Pietarissa, ei tsaari Pietari Suoren talo. Ruhtinas Minsko, tsaarin ystävän talo. Kaikki vastaanottot olivat tässä talossa. Mutta huomioon, ikkunat maassa, aivan maassa. Talo painoi paljon, 1,5 metriä alaspäin. 1,5 metriä suolle rakennettu. Oikealla on taideakatemian puistikko ja venäläinen taideakatemia seuraava talo oikealla puolella. Ensimmäinen venäläinen taideakatemia, taidemaalainen, kuvan veistäjän arkkitehtuun opiskelut tässä akatemiassa. Akatemian laituri vasen puolella, Sfinksi. Sfinksi, kaupunki. Kaupunki vielä yli 300 vuotta vanha. Sfinksi. 3500 vuotta vanhoja. Ostettu Egyptistä ja siirrytty tänne. Laitureita oli paljon. Mitä takia? Nykyään Levassa ei ole laivoja. Leva oli täynnä laivoja. Ja kaikki pääsivät, ei ollut siltoja, kaikki pääsivät korkean laitoksen veneillä. Se on taideakatemian oma laivo. Oikealla puolella. Kaupungin Pietarin ensimmäinen keskusta. Pieniä taloja, 2-kerroksia taloja oli vain. Ja katsokaa uusi patsas. Arkkitehti Domenico Trisini, ensimmäinen arkkitehti. Ja asui tässä talossa. No, paikkakuntalaiset sanoivat, että se on Domenico Trisinin Turkin patsas. Ensimmäinen nostoisi. Aika lähellä paikka, jossa Leva laskee, se on Lahden oikealla puolella ja molemmilla puolilla tilata. Tämä rantakaato, englantilainen rantakaato, englantilainen laituri. Tämä koko rantakaato oli tsaarin aikana oli englantilaisten asuinpaikana. Oma kirkko oli, yleensä koko alue oli oikealla oleva alue, ja se oli englantilaisten aika varakkaat ihmiset. Finlayson on tullut Tampereen Suomen tästä. Professor oli saksalainen patsi. Vasen puolella Nikolaevski palatsi, Nikolai. Tsaari Nikolai Toisen Edon palatsi. Pietarissa nyt uusi Hollanti oikealla puolella korjataan.
remontissa, mutta kun tulet kesällä kannattaa käydä, siis siellä on restauroitu paljon. Yksi Hollanti, ihana alue, kauan pikkuiset saaret, sisällä ympäri kanava. Mitä varten talo? Taloissa kuivakin puita Pietrisuuden aikana ja kanavien pitkin kuritin telakkaan. Telakan lähellä. Uusi Hollanti. Ja katsokaa nyt edessämme. Nyt edessämme uudessa talossa on Lehmusso. Siis tämä Boulevardi on täynnä palatsi. Boulevardi oli ateliston ylpeä käytöön varten. Tietenkään palatsi on vasta suurella. Joo, kielteisiä taloja oikealla puolella se oli Ragunan rykmeiden kasarne, palatsi näköiseen. No, nykyään on paljon yksityisiä museoita. Muun muassa etuoikealla on vodka-museo. Aika hauska, mielenkiintoinen museo. Ensiksi kerrotaan vodkan historiassa kansallishuoma. Maailmas on kansanteellisiä saloja, Suomessa kansanteellinen salo, sauna. Sauna on kaikki Venäjältä kansanteellisiä, vodka Afrikassa vodka. Aika mielenkiintoinen vodka, vodkan historia mielenkiintoinen. Palatseista. Tästä. Palatseista esiin Pietrissa. 600 palatsia nykyään. 600 palatsia, kuitenkaan. Niin paljon. Tsaarin aikana oli enemmän. Valtiolla ei ole niin paljon rahaa hoitamaan palatsia. Nyt 34 palatsia myynnissä. Muutama palatsi on ostettu, kun Suvalovin palatsi on ostettu, jos on Faberge museo. Nykyään se on yksityinen museo, yksityinen palatsi. Kuka? Haluan nähdä teitä. Ravinto. Stroganovin ravintola.